Titanikin marraskuun taiteilija on ruotsalainen keramiikkaan keskittynyt Hanna Stahle. Näyttely koostuu videoinstallaatiosta, veistoksista ja videosta. Ne muodostavat kokonaisuuden, joka kantaa nimeä A Piece of Land. Taiteilija ei ole halunnut yksittäisiä teostietoja esiin, vaan kannustaa katsojaa hahmottamaan teokset yhtenä kokonaisuutena. Taiteellisessa työssäni olen usein työskennellyt erilaisten jälkien ja autioituneiden paikkojen kanssa, joilla on enemmän tai vähemmän selkeitä tarinoita kerrottavanaan. Keskeinen osa A Piece of Land-installaatiota ovat valurautaosat, jotka ovat maiseman kaltaisia ja lainanneet pienoisrautatien muodon. Irtonaiset osat voidaan koota usealla eri tavalla. Yhdistettyinä niistä tulee maita ja maisemia. Minulle muodolla leikittely miniatyyrimaiseman kautta on tapa käsitellä eksistentiaalisia kysymyksiä ja kohdata ajatuksia sota- ja konfliktitilanteista ja kaikesta siitä, minkä voimme menettää. Lattiatilan on vallannut ryhmä savipötköistä tehtyjä sekä joukko nauhamaisia savikasoja, joiden olemus mustaa kumia. Kasojen lisäksi lattialla seisoo vaaleita, onttoja putkimaisia saviesineitä, joiden piikit tuovat mieleen hattivatit tai muut satuolennot. Toisaalta niissä voi nähdä sotatantereella seisovan sotilasjoukon. Savienseineiden keskellä esillä on myös televisiomonitorilla esitettävä video, jossa kamera kulkee päämäärättä metsässä. Videon perspektiivi vaikuttaa kuuluvan koiralle, joka kulkee matalalla nuuskien. Thank you.